Okei. No, me ollaan laitettu tähän valmiiksi nämä lusikat, eli sitten meidän pitää laittaa vaan paristot paikalle. Meillä on näitä AA-paristoja ja laitetaan toi puoli tonne ylös. Ja saa siis avaamaton paketti. Niin, ja me tarvitaan muuten kolikko. Ai. Onko sun palkka? No, kolikot riittää siihen kyllä. Mä laitan näitä täällä pystyyn. 50 senttiä. 50 senttiä on hyvä. Oi, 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 oi. Tääpä on. Ja pitääkö olla just noin päin plussat ylhäällä? Kyllä, plussat ylhäällä. Ja nyt tässä sen kolikon, kun laitaa tuohon, niin sen pitäisi lähteä hyppimään. Mitään ei tapahdu. Täällä ei ole mitään sähkökenttää, eikä mitään. Mikä juttu? Ei tää toimi. Ei toimi. Ei toimi.